Onko se jo? 1, 2, 1, 2, onks tää pää? 1, 2, 1, 2, onks tää pää? 1, 2, 1, 2, onks tää pää? Ei oo päällä, on pää. Tervetuloa minunkin puolesta, tervetuloa minunkin puolesta. Minä oon Teuvo Mursu. Tytöt tuo laitteita Virosta. Tytöt tuo erittäin hienoja laitteita Virosta. 1, 2, 1, 2, onks tää pää? 1, 2, 1, 2, onks tää pää? Ei oo päällä, on pää. Nyt on hyvää keikka tiedossa, naistuville. Mitä Teuvo saa vitosen? Teuvo ei saa hienoja pukuja vitosen.